Näin tämä kausi 18-19 kotiottelujen myötä laitetaan nippuun tänään tiistaina. Vielä yksi veto Helsingissä torstaina, kun Ässät kohtaa kauden viimeisessä ottelussa Helsingin IFK:n. Tänään Ilves oli parempi lukemin 0-4. Mikä Salmio, kausi on kotiottelujen puitteissa päätöksessään. Tänään tuli takkiin 0-4. Ensin kommentit ottelusta. No, ensimmäinen erä oli meiltä huono ja toinen vähän parempi ja kolmas sitten, niin alku oli ihan hyvä, mutta loppuun sitten niin vastustajakin maalia ja rumat lukemat taululle, mutta henkilökohtaisesti haluan ainakin koko sydämestäni kiittää meidän faneja ja koko S-perhettä tässä, että kausi on ollut uskomattoman vaikea ja siltikin niistä vaikeuksista huolimatta, niin meillä on uskomattoman hienot ihmiset meidän ympärillä ja se, minkälaista tukea he meille osoittaa illasta toiseen ja päivästä toiseen ja tunnista toiseen ja tulee tänne kattoon, kun me pelataan, niin se on semmoista, mikä lämmittää mun sydäntä ja olen tosi kiitollinen siitä. Tämä olisi ollut se seuraava kysymys, mutta kiteytit Mikko Salmio tämän hyvin. Tosiaan yksi ottelu on vielä luvassa torstaina Helsinkiin IFK:n vieraaksi ja sen jälkeen sitten painetaan kohti kesää tuota tulevaa kautta 19-20. Omasta puolestani myös Mikko Salmio, kiitoksia ja vielä tsemppiä tuonne torstaisen matsiin. Kiitos sinulle, samoin sinulle. Kiitoksia.